Huomenta päivää. Kello on vähän yli 3. Mä heräsin tossa vähän ennen 3, kun mulla oli eilen yövuoro, niin mä päätin, että nukun nyt aivan kunnolla, koska menin tosiaan eilen vasta joskus 6 aamuja sitten nukkumaan. Rebe oli laittanut viestiä, että jos tehtäis tänään jotain, ja mä ajattelin, että se kuulostaa hyvältä, mutta ensiksi tässä nyt vähän heräillään ja tällaista. Mä oon vielä ihan unenpöppärös, mut joo, palaillaan kohta. Kun mä tulin eilen kotiin, niin tää odotti mua pöydällä. Mä veikkaan, että mä oon saanut tän mun kummitädiltä ja kummisedältä, kun ne oli täällä syömässä. Ai niin, en tiedä, ootteko ehkä joltain muut videot huomannut, mut mä värjäsin mun hiukset tämmöseks hopeisiksi. Mä sanoin Snapchattiin, että mä esittelisin mun synttärilahjat, koska mulla oli tosiaan 20. syyskuut synttärit, mä täytin 20. Niin tota, mä en koskaan sanonut aikaiseksi, mä ajattelin, että mä voisin tähän videoon esitellä. Sain sikakivoja lahjoja. Ronjalta mä sain semmoseen kasviin, se on vielä Ronjalla. Kun me oltiin siellä aloittelemaan, niin mä en viittin ottaa sitä mukaan, mutta mä sain siltä kasvin. Sitten mä sain Ellalt ja Iidalt tämän putelin, Mä sain mun isältä tätä hajuvesiä, mitä mä yhdessä mun kuukauden suosikit videossakin niin sanoin, että mä tykkään tästä. Tää oli just lopussa, niin mä sain silt uuden. Ja sit mä sain silt vielä tän Diorin dödönki. Sit mä sain Sillalta tän Versace hajuveden. Tää on ihan sika hyvää, mä oon käyttänyt tätä aika paljon. Siis mä oon niin iloinen, että mulla on nyt oikeesti 2 kunnon hyvää hajuvettä. Sit mun äitiltä mä sain tämmösen kynttilän. Tai siis tää on yksi juttu. Mä sanoin mun vanhemmille, että mulle voi ostaa niinku jotain semmoista tavaraa, että jos niinku mä haluaisin muuttaa omaan kämppään, tai pitäis nyt muuttaa omaan kämppään, niin mä sanon, että voi ostaa niinku semmoista vähän uuteen asuntoon olevaa tavaraa. Tää on ihan sika hyvän tuoksunen. Tää on niinku joku metsähaju, mikä tää oli Pine Forest, niin tää on niin ihana. Mä haluaisin jo polttaa tää, mut sit mä oon miettinyt, että jos mä muutan, niin mun mielestä olisi kiva, että mä sit vasta siellä aloitan tätä polttamaan, mut mä saa nyt nähdä, että mitä tästä muutostakin tulee. Sit mä sain teemaan sopivan tämmösen tyynyn. Tässä lukee, että great things will come. Tää on tämmönen koristetyyny. Mä oon itseasiassa kattonut tätä ennen kuin mä sain tän, niin mä olin kattonut tätä H&M Homeissa, että tää on aika sopiva tää tyyny. Mut sit mun äiti olikin ostanut sen. Paperipussit vaan rakisee. Just sinne uuteen koteen ajatellen, niin tämmöset 2 niinku käsipyyhettä, tässä lukee Go Wild. Tämmöset. Sit mä sain mun siskolta ja sen poikaystävältä tän putelin viiniä. Perfect. Ja sitten vielä sain heiltä 2 viinilasia. Ja nää on ihan sikakivat, mä tykkään näistä. Nää niinku tämmöset, mä nyt opin tuolta paketista ulos, mut sikahyvät. Niin sillä, että mä sain muuten vielä kans tämmösen kortin, mihin se oli laittanut meidän tämmösen sikavanhan yhteiskuvan. Ja siis kelatkaa tolla, mulla oli saman väriset hiukset avaat, mulla on ehkä nyt vähän hopeammat. Mut oi, että tää on kyllä niin sopiva kuva. Pian on laulut laulettu ja rallit rallatettu, ikänuori eletty ja vanhuus saavutettu. Mä oon silleen, kiitti. Sitten mä sain Vallut Lindalt ja Liisalta niin tämmösen muistikirjan. Ja ne sanoi, että tää on niinku sitä varten, että mä voin kirjoittaa tänne mun YouTube-videoideoita, niin se oli mun mielestä aika hauska. Ja sit täällä on vielä 25 euroa lahjakortti H&M:ää. Ja sit täällä oli tämmönen kortti. Sitten mä sain Rebeltä ihan sikahauska, mä sain tää vähän ennen mun synttäreitä, koska mun piti mennä niille. Mä olin ihan silleen, miksi mun pitää tulla teille avaa tää lahja. Mut siis tää on oikeesti, siis tää on niin hyvä tää lahja. Tää on siis tämmönen kirja, Joonen ja Reben matka. Tai Rebekan matka. Siis tää on niin söpöä, siis kelatkaa, täällä on ensimmäisellä sivulla täällä on niinku tarina, että miten me tutustuttiin. Ja sit täällä on kans meidän ensimmäiset Facebook-keskustelut. Tavattiin 24.2014, mutta toi 2014 oli väärä. Me tavattiin 2011. Mun kotibileissä, kun tulit kuokkimaan sinne. Sanoin sulle useat kerrat, ettei sulla ole tuloa ja heitin sut ulos. Aloit jo suunnittelemaan, miten kiipeäsit katon kautta päästäksesi meille, kun silloin oli kotibileet aina. Mä olin kuokin kaikkia kotibileisiä sisälle.
Yritit kuitenkin vielä oven kautta, luovutin ja päästin sinut sisään. Sitten täällä on ihan sikana kaikkia kuvia. Ja niin kuin näissä lukee kaikki niin kuin meidän niin kuin muistoja, että niin kuin nämä menee tämmöisessä aikajanajärjestyksessä, mitä kaikkea me ollaan tehty. Ja siis täällä on kyllä niin kivoja kaikkia juttuja. Mä en kestä, tää on niin hauska. Ja niin sit kaiken lisäksi, miksi mun piti mennä sen kotiin, niin sillä oli muistikortilla semmonen 25 minuutin video, minkä se oli tehnyt meistä. Et siis siinä oli kaikkia videomuistoja, mitä me ollaan kuvattu videoita kaikkea. Ja sit se antoi semmosen muistikortin mulle, missä video niinku oli. Se oli siis täällä tosi hauska. Mä olisin ikinä uskonut, että se tekee jotain näin tämmöstä luovaa, kun tää on kuitenkin vienyt varmaan aika kauan aikaa. Sitten mä sain Neat ja Johannalta tämmösen vähän samantyyppisen, mut siis tää on ihan sika hauska. Tää on vähän niinku Seiska-lehti. Siis tää on kyllä niin mahtava. Täällä on kaikki hirveimpiä kuvia tyyliä mustia. Sitten tää lukee just kaikkea. Hei, enkä ole kuin Tartsan kaikki tämmösiä vitu random juttuja, mut siis tää on niin hauska. Ja täällä on sika vanhoja kuvia kans. Siinä oli sille about kaikki. Mä sain mun mummalt kortin ja 50. Ja musta tuntuu, että mä unohdin nyt jonkun lahjan. Ja niinku no offense kellekään, jos mä unohdin jonkun lahjan mainita tässä. Mut siis mä oon ripotellut jo näitä ympäri niinku kämppää. Niin voi olla, että mä sit unohdin ottaa jonkun. Mut joo, jos te lahjan antajat katsoo tätä videota, niin kiitos tuhannesti. Olen hyvin otettu. Niin mä ajattelin vaan kysyä, että missä vaiheessa oot? Mä tulin just suihkusta. Okei, mä vähän innostuin editoimaan tätä videoa, niin mä en oo vieläkään kerennyt mennä suihkuun, mut mä menen nyt ja syön nopeen, niin ei mulla mene kuin joku ehkä 15 minuuttia. Nyt mä syön, mut mä en halua näyttää mun ruokaa, koska mä en halua antaa mainontaa Karjataloudelle. Joku päivä mustakin tulee vielä vegaani. On sitä, kun ei oo tarpeeksi astioita, niin käytetään tämmösiä säilykerrasioita. No niin, nyt mä lähden himasta. Rebe sanoi, että se lähti hakemaan mua, niin se on varmaan tuolla parkkikselle odottelemassa mua. Me kelattiin mennä johonkin semmoisen luontopolulle tai johonkin vastaavalta, että saa nähdä mitä keksimme. Rebe ei ollutkaan ihan vielä tullut. Se on varmaan ihan just täällä. Täällä on ihana niinku väristä, kun on kaikkia keltaisia, punaisia lehtiä ja vihreitä lehtiä ja syksy. Päätin laittaa ugit. Ai jessä, muistit tuoda ton mun huivin? Joo. Moi. Moi. Joo. Koska ei ne mistään hunaja jostain tämmöisistä tykkää, niin ne aika varmaan semmoset luonnolliset sinne. Musta mä oon pähkinät tälle semmoset. Me mietitään mitä pähkinöitä me ostetaan, että me voidaan syöttää sit oraville, kun mennään Seurasaareen. Että siitä tässä vain spekuloimme. Mä oon pähkinä. Joo, just näitä mäkin tarkoitin. Joo. Näistä oravat tykkää. Nyt on ihan selvää, että niinku ne tykkää niistä, kyllä, kun ollaan molemmat tiedettiin, että se on tämä. Kyllä. Reben pitäis nyt löytää itselle jotain naposteltavaa. Tässä sitä ollaan jo tovi pyöritty. Tästä oikealle. Joo, ei, mutta kohta meidän pitää mennä sinne vasemmalle. Se etsit semmosen vanhan kassabiisin, joka jäi Sonyn päästä. Se on yleensä ihan superkävänen. Oi ei! Oi Raasu, joku on kadottanut. Taas lokki! Senkin lokkien lokki! Sä oot viitä sen pähkinän poskeen, mä luulit sä tyytynyt niin.
No ehkä se tulee kohta hakea lisää. Vedä. En mä usko. Kyllä ne pääsee mikkiin päin. Mä löysin Rebelle kämpän. Oho. Onko se eikö pieni? Ei siis siellä. Olihan sika siistii, kun noi oravat tuli niinku syömään vaan käsistä. Ja sit ne meni Rebenkin tai niinku tuli Reben syliin hakee niitä pähkinöitä. Sika siistii, se tuntui niin hauskaa, kun ne tulee napostelee niitä pähkinöitä siitä. Mikä on sun MP Rebe? Mitä sä teet? Pähkinää. Mä näin kunnon vaivan, että mä saan tän auki ihan sika kauan ja sit se pähkinä vaan lensi. Ja mä olisin noukkinut sen tuolta maasta ja syönyt, koska se oli mun vika pähkinä. Mitä sä piirrät? R-sydän mä lähetän saralle. Oho, jopa se on sopää. Mäkin laitan tänne J-sydän kysymysmerkki, no ei vaan mä teen tänne peace-merkin. Kiva mun sormet. Jep. Hei, joku on tehnyt tuon hakaristin. Mitä helee? Näin. Onneksi me nyt tuotiin tänne vähän tämmöstä peaceful meininkiä myös. Tää salee muisti meidät ja halus tulla vielä moikkaa meitä. Se murisee kyllä vähän pelottavasti. Oh no. Oh my god, se hyökkää, Rebe! Ei se hyökkää. Ei se uskalla. Oh my god. Niin se yrittää näyttää pelottavaa sulle. Se syö sut. Oh my god. Kaunis se on silti. Kansallislintumme. Seurasaari 5/5. Oliks mikä kautta 5? 5/5. 80 metrin jälkeen kaara oikealle. Mercy, mercy. Marun kissa on tuolla sen äitil hoidossa, niin me käydään Reben kanssa nyt hakemaan, tai se lähti hakemaan sen Marun äidissä kissaa, me viedään se Marulle. Valaistus, sos. Eikö sä pitää sitä sylis? Joo. Hei! Noin raas. Tultiin käymään mun vanhan ala-asteen pihalla. Tultiin tänne vähän keinumaan. Nostalginen olo. Haluatko sä vähän kuivata sun jollain? En halua, kun mulla on hyvät vauhdit. No siis mun pitäis tulla kuivaamaan sun penkki. Mitä ne koskee?
Nonni, se on sitten morjensta, Rebekka. Moi moi! Moi moi! Tosiaan Rebe heitti mut nyt tänne himaan. Mä oon menossa tässä kotiin. Mä ajattelin, että voisin päättää tämän videon tähän. Mä en tiedä, mä just mietin, että mua kysyttiin, että jos mä tulisin lasillisille käymään keskustassa, mä en tiedä, pitäisikö mennä, vai menisinkö mä vaan himaan ja editoisin tämän videon. Hankala valita. Mut joo, hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Laittakaa peukku, jos tykkäsitte, kommentoikaa alas jotain mukavaa, vaikka mitä teille kuuluu. Ja tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä lisää minun naamaani teidän telkkareiden, tietokoneiden tai puhelimien ruuduilla. Tai no miksei telkkareidenkin, koska telkkareistakin pystyy katsoa YouTube-videoita. Mut joo, ei mulla sit muuta. Moi! Siellä pidetään ihan sairaat kaikki saatanallisia rituaaleja. Siellä uhrataan tyyli ihmisiä ja kaikkea tämmöstä. Ja tähän oikeesti jopa vähän semmosia niinku todistusaineistojakin, mitä mä täällä